Niin, materiaali saatiin meidän sponsorilta, SSAP:lta haettiin Lappohjan tehtaalta ja rungon valmistus nyt alkoi sillä, että noista kädikuvista tulostettiin yksi yhteen noi huupin kuvat ja putken taiuttimella taiuteltiin putkesta niiden mukaan oikeanlaiset putket ja niihin jätettiin reilusti leikkausvaraa, että ne saadaan sovitettua siihen rungon ympärille sitten. Saatana, se meni liikaa. Niin, eli ensi viikon torstaina olisi semmonen homma, että aamulla viedään runkomaalaukseen ja tässä olisi nyt aika paljon vielä saumaa vetämättä ja keskiviikkoiltaan asti aikaa. Runko näyttää aika hyvältä tässä vaiheessa. Saumaa löytyy vielä jonkin verran, metri noin. Tässä hommia painaa ja muutama päivä enää jäljellä. Mitä? Ja kun ollaan runko saatu hitsattua, niin ruvetaan laittaa alustan pisteet. Eli ihan ensin meidän CAD-mallikuvasta me ollaan selvitetty jokainen piste ja niiden paikka. Ja sitten me käytetään tämmöistä korin mittauslaitetta, kalibroidaan se tähän meidän hitsipöytään. Ja sitten me niinku saadaan tämä itse auton runko asetettua tämän laitteen koordinaatteihin, niin kuin se ollaan piirretty. Eli tänne ollaan laitettu oriko, lyöty tonne ja kolme pistettä, millä tämä sitten katsotaan avaruudellisesti oikeaan kohtaan. Näytetään laitteella avaruudesta ilmassa leijuva pisteen paikka ja siihen hitsataan sitten kiinni keti. Sen jälkeen meillä on parin millin tarkkuudella koko autossa kaikki alustan pisteet. Tuolla Hämeenlinnassa Markku Juseduksella käytettiin se maalauksessa ja tuotiin se sitten takaisin tänne koululle. Siitä oli sitten hyvä lähteä joululoman viettoon.